Kirpparihauli, mennään! Mä en siis oo mitenkään erityisen konservatiivinen pukeutuja. Tää oli ihan sairas tää niittitoppi ja sitten yhteiskäytössä näiden korkokenkien kanssa. Me huomenna laittamaan rakennekylät, mistä tulee kans näitä piikkejä ja niistä mulla on kunnon setti. Sitten aivan mieletön, ihana mekko. Menee Lontooseen. Yli huomenna. Niin näihin on kanssa suunniteltu yhteiskäyttö. Niitti ja mennään. Mä ostin niin upeen jumpsuitin, mutta sitten tää teki mulle kepposet. Niin mitä mä puin tän päälle, niin tästä kyllä kokonaan läpi, niin en mä oon pystynyt käyttämään tätä siis yhtään missään. Mutta mä en halua myydä tätä, koska tää on niin upea. En mä varmaan lähde tällä Prismaan. Niin shoutout Suomen kuningatar Nene Tanninen. Mä ostin siitä pari tällaista mekkoa. Ostin semmosen mustan kivan myötäilevän pitkäjäisen mekko, mutta mä olen hävittänyt sen näköjään. Ja sitten se toinen oli tämmönen ihana pikku kamomekko. Niin mä ajattelin, että mä seuraan sitten Nenen jalanjälkeen, niin musta tulee joku päivä yhtä cool. Sitten tämmönen IMGn setti. Tää oli sairas. Ja siis nämä kaikki on ostettu second handina. Että kirppareilta löytää siis oikeesti parasta swagia ja muutenkin eettistä ja kaikkea. Niin. Ja nyt tulee niinku second handia. Mun kaveri osti tän second handina ja sit mä ostin tän vielä mun kaverilta second handina. Niin tämmönen siis tämmönen pitkähän, aika arkinen tämmönen jumpsuitti. Ja tää on niinku arkikäyttöä. Niin tämmönen teepaeta jumpsuitti. Mulla on ollut tää yli kerran päällä. Mulla oli tää mun mielestä kun me oltiin Brysselissä. Mutta tää on mulla vähän pieni, niin joku voi hakea ilmaiseksi. Sitten tämmönen Adidaksen takki. Mun mielestä Adidas on cool, niin tää on tämmönen kropattu. Lempivaatekaupalle ikinä. Tämmönen skimsi. Tää itse saapui juuri eilen, niin tämmönen bodysuitti. Tämmönen shortsipuku. Tää siis näyttää, että tää on niinku tämmönen bikeri, mutta sitä voi itse säädellä. Ja no, mä nyt en siis käytä sitä bikerin. No anteeksi nyt vaan kaikki konservatiivisemmat ihmiset. Mä haluan mennä, kun mä menen ulos, niin mä haluan olla absolutely gorgeous. Et mä en halua laittaa silloin pitkiä jotain löysiä farkkuja ja siihen hupparia ja tällaista, vaan sit mä haluan olla niinku tälle. Mä haluan olla niinku, no anteeksi, tää on mun luonto. Mut joo, siis tää on ihan mahtavaa, että voi käyttää arjessa, juhlassa, ihan kaikkialla, missä vaan ja let's go. Kiitos Kim Kardashian, että sä teet mulle upean olon. Kim! No sit nää julkiskengät, näähän tästä menee reiteä tämmöstä saappaa. Nää on ollut mulla kerran vasta, nää oli mulla Janne Saarisen 30V syntymäpäivillä. Nyt oli ainakin mitä mä nyt oon tässä joku aika sitten ostellut. Let's go. Mennään.